Hei, ootko sä koskaan miettinyt, miltä tuntuisi asua ulkomailla? Siis ihan oikeasti. Oppia kieli niin, että tajuat vitsitkin. Elää ja hengittää ihan uudenlaista kulttuuria. Jos tää kuulostaa yhtään tutulta, niin kuuntele tarkkaan. Nyt nimittäin avataan ovi Rotarin nuorisovaihtoon ohjelmaan, joka tekee just siitä unelmasta totta. Ja hei, sä et ole todellakaan yksin tämän haaveen kanssa. Aattelepa tätä. Joka vuosi yli 8000 nuorta ympäri maailmaa pakkaa laukkunsa ja lähtee elämänsä seikkailuun Rotarin kautta. Ihan mieletön määrä. Se on siis 8000 uutta tarinaa, uutta ystävyyttä ja uutta kokemusta joka ainoa vuosi. Okei, katsotaanpa mistä tässä kaikessa on kyse. Me käydään läpi 5 juttua. Ensinnäkin, mikä mahdollisuuksien maailma sua odottaa. Sitten, miten voit muokata vaihdosta just sun näköisen. 3, mikä tekee Rotarista niin erityisen. 4, kurkistetaan tarkemmin siihen, mitä vaihtovuosi oikeasti on. Ja lopuksi, miten sä pääset aloittamaan oman seikkailuusi. Noniin, aloitetaan. Ensimmäinen pointti. Mahdollisuuksien maailma. Ja on tärkeää tajuta heti kärkeen, että tämä ei ole mikään tavallinen lomavatka. Tämä on yksi Rotarin vaikuttavimmista tavoista avata nuorille ihan uusia näkökulmia maailmaan ja sen eri kulttuureihin. Okei, mennään eteenpäin kakkoskohtaan. Sinun vaihtoehdosi, sinun tapasi. Ja tässä onkin yksi tämän ohjelman parhaita puolia. Tämä ei ole mikään one size fits all paketti, ei todellakaan. Sä voit löytää just sun elämäntilanteeseen ja sun tavoitteisiin sopivan tavan lähteä maailmalle. Tästä taulukosta se näkyykin tosi hyvin. Vaihtoehtoja on käytännössä 3. Jos sä haluat sukeltaa ihan täysillä uuteen kulttuuriin, vuosivaihto on sun juttu. Se on koko kouluvuosi uudessa maassa, opiskelua ja elämää. Jos taas kaipaat vähän tiiviimpää pakettia, kesävaihto on loistava tapa kokea perhe-elämää ja treenata kieltä muutaman viikon ajan. Tai jos sulla on joku tietty mielenkiinnon kohde, niin nämä leirit on ihan mahtavia. Ne voi keskittyä vaikka luontoon tai johonkin tiettyyn kulttuuriteemaan. Mutta miksi just Rautari, kun vaihtoehtoja on muitakin? Tämä on tosi hyvä kysymys. Mennään 3. osaan, eli mikä on se Rautarin etu? Ja nyt kannattaa kuunnella, sillä tämä on tärkeä juttu, ei pelkästään sulle, vaan myös sun vanhemmille. Tässä tulee se vastaus siihen, miksi Rautarin kyytiin uskaltaa hypätä. Ja vastaus on oikeastaan tosi simppeli. 2 sanaa, turvallinen ja edullinen. Ja nämä ei ole mitään tyhjiä mainoslauseita, vaan koko homman perusta. No miten se sitten käytännössä varmistetaan? Tämä systeemi perustuu tosi vahvasti ihmisiin ja vapaaehtoistyöhön. Ihan kaikki osallistujat saa kunnon koulutuksen ja mikä tärkeintä, sua tukee vapaaehtoisten verkosto sekä Suomessa että siellä kohdemaassa. Ja se avainjuttu on tämä. Isäntäperheet ja paikalliset klubit ei saa tästä rahaa. He on mukana ihan puhtaasta halusta auttaa ja tutustua uusiin ihmisiin. Tämä takaa sen, että fokus on aina aidossa kohtaamisessa, ei bisneksessä. Nyt mennäänkin vähän syvemmälle siihen kaikkein suosituimpaan vaihtoehtoon, eli 4. osa, löytöretkien vuosi. Katsotaanpa, mitä se vuosivaihto ihan oikeasti pitää sisällään. Miltä se vuosi sitten käytännössä näyttää? No, se on kokonainen matka. Sä käyt paikallista koulua, ihan niin kuin paikallisetkin nuoret. Sä asut isäntäperheessä, jotka on valittu huolella ja jotka ottaa sut vastaan osana perhettä. Pääset mukaan paikallisen Rotary-klubin toimintaan. Ja siinä sivussa sä opit uuden kielen ja kulttuurin ihan pintaa syvemmältä. Ja mikä parasta, sä saat elinikäisiä ystäviä. Tämä sitaatti tiivistää sen ytimen aika hyvin. Mahdollisuus tutustua maan kulttuuriin ja tapoihin ja solmia elämänmittaisia ystävyyssuhteita isäntäperheen jäseniin, rotareihin sekä ympäri maailmaa tulleisiin muihin vaihto-oppilaisiin. Eli kyse on paljon enemmästä kuin maisemien katselusta. Kyse on ihmisistä ja yhteyksistä, jotka kantaa koko elämän. No niin. Alkaako jo vähän innostaa? Hyvä. Siirrytään viimeiseen, mutta ei todellakaan vähäisimpään osaan. Miten sä voit aloittaa oman seikkailusi? Ja lupaan, että se eka askel on helpompi kuin ehkä luulet. Mistä kaikki siis lähtee liikkeelle? No, se on itse asiassa tosi yksinkertaista. Sun matka alkaa siitä, että otat yhteyttä sun oman paikkakunnan Rotary-klubiin. Ihan niin simppeliä se on. Se on se kaikkein tärkein eka askel. Meidän pieni infopaketti on nyt tullut päätökseen, mutta sun oma matka voi olla vasta alussa. Joten mä jätän sut miettimään yhtä kysymystä. Missä sinun seikkailusi alkaa?